Pakan jälkeen myöskin satasen ennätys hänen nimiinsä. Ja nyt hän teki sen sitten oikein kunnolla ja nyt pituuteen jälleen oikein hyvä hyppy. 8. Hän teki sen sitten oikein kunnolla ja nyt that performance. Brilliant jumping, the world record. Let's look at it again. Smack on the board. He does definitely twist his torso to the right. So watch the left foot. Just comes down slightly early. Can you see there beneath his backside as he lands? So... Oh là là, c'est parti pour Taylor. Oh là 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 là, tout près du record du monde. Ah, ça y est, il l'a senti. Ah, il l'a senti. C'est parti pour Taylor.